Että oli niinku hyvä juttu. Sitten. Vasemmistoliiton valtuutettu haluaa panna Turun lumen aurauksen uusiksi. Aurataan kadut feministisesti. Miten sä aurattais vaan kadut ihan normaalisti? Valtuutettu Anna Mäkipää. Miten tää on päässyt valtuutettu? Meidän pitää olla tuolla valtuutettuna. Hyvänä aika. Haluatteko te tällaisia valtuustoa vai haluatteko te meidän? Kamaa herätys. Mutta ei me olla oltu vielä ehdolla kuin ekaa kertaa, sori. Mutta tota... Ei, se on vielä Lee Andersonin erityisavus. Haluan nähdä, miltä se näyttää. Siis tääkin on mun mielestä, okei, kevyen liikenteen väyrät tulee aurata ennen autotiet. Mitä jos ne vois, mitä jos, tiedätkö, mulla on tällainen hullu idea, kuuntele. Mitä jos kaupunki palkkaisikin 2 lumiauroa ja toinen olisi kevyen liikenteen ja toinen autotien. Tulis hommatkin nopein, mutta tääkin on sellaista, no, ne kerkee kuitenkin siinä ajassa yksi auraamaan tai joku pari autoa. Niin mun mielestä pitäisi sitten, että jos tällainen on vittu ongelma, että pitää tapella, että aurataaks helkkari pyöräilijät vai autotiet eikä, niin palkatkaa lisää jengiä. Ei, se on joku sanottu aprillipila. Onko oikeesti? Onko tämä aprillipila? Onko? Ei oikeesti. Onko oikeesti? No toivottavasti on, voi helkkari, mä sanoin, jos tää ei ole aprillipila. Tiedätkö, miksi toi ei ole aprillipila, mä tiedän? Koska mulla on se itse oikeuspaperi tuolla. Eiku, mikä toi? Eiku, joku paperi mulla oli tosta jutusta. Voisi olla tullut, aprillipilakin. Onhan tänne pakko olla aprillipila. Mutta eikö tässä itse asiassa vaarallista, jos tässä aprillipila, jos tästä asiasta tehtäisiin aprillipila? Koska tässä on otettu puolueet mukaan. Ei tämä voi olla aprillipila, veli. Ei ole aprillipila, kato jengi sanoo. Jengi trollaa meitä täällä, veli! No, mietin, että meillä on tämmöisiä uutisia, me joudutaan oikeasti miettiä, onko tämä aprillipilaa vai ei. Ruotsissa tuo aurauspolitiikka johti siihen, että jalkakäytävät vedettiin ensin ja sitten ambulanssit ja palautot jäi jumiin aamulla ja ihmisiä. No niin, hyvä. Siellä on oikein Turus loppuun asti mietitty nämä aloitteet. Ei ole yhtään voitu Ruotsia katsoa, että jengi kuolee, mutta hei, mitä vittua, hyvä. Nyt mä kiroilen Riikaa, anteeksi. Ei mitään, missä vaan seuraava, antaa tämä olla oikeasti, ei. Mulle, niin, siis mä olin puhumassa siitä. Niin, sun plan. Niin.